Tänään ränkätään kaikki Soton pizzat. Eka maistetaan margarita. Mitä voi sanoa? Hyvä pohja, hyvä tomaattikastike. Ei voi margarita laittaa muualle kuin S. Maailman suosituin pizza. Eli seuraava olisi margarita doppi, eli kans margarita, mutta paremmalla juustolla buffalon maidosta valmistettu. Tää on vaan parempi margarita. STR. Joo. Seuraavaksi olisi vuorossa pepperoni, legendaarinen pizza. Se on sama kuin margarita, mutta vähän paremman makuinen. STR. Seuraavaksi vuorossa olisi parmigiana. Jes, eli miksi sulla tuli vähän vaikeuksia syödä toi pizza jostain syystä? Perus hyvä tommonen kasvispizza, meidän suosituin ja no ei ihan oma lemppari, mutta B ja C tierin paikkeille. Ehkä B-hen. Eli seuraavaksi olisi Diavola, tulinen pizza, oma henkilökohtainen lemppari. Aina yhtä hyvä. STR. STR. Seuraavaksi on fungivuoros, ja koska mä oon allerginen, niin mä en voi maistaa. Ja ulkonäöltä se menee mun mielestä STRiin. Tää on taas mun toistaiseksi lempipizzaa, tää on vähän erilainen. Ettei me liikaa STRiin, mä laittaisin A-tieriin. Mut ihan A-tierin kärkeen. Seuraavaksi olisi Auramericana pizza. Ananas, sopii pizzaa, kuuluu pizzaan. Ei kuulu, mutta toimii tässä meidän pizzassa. Ananaksen takia B-tieri. A-tieriin, fungin taakse. Ja ananas kuuluu pizzaan, se on lopullinen päätös. Kätellään siihen.